tämä on minun autotallini. Siinä asuvat työkoneet. Kaivinkone. Ja kuorma-auto. Autot ajavat teihin. Multa pitää siirtää ajotieltä nurmelle. Kaivinkone lastaa mullan kuorma-auton lavalle. Kuorma-auto kuljettaa mullan ja kaataa sen nurmikolle. Kaivinkone tasoittaa maan kauhalla. Valmista! Seuraavaksi kivet pitää kuljettaa pois.
Kaivinkone lastaa kivet kuorma-auton lavalle. Kuorma-auto kuljettaa kivet louhittaviksi. Autot palaavat autotalliin. Loistavaa työtä! Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää. Aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan, hei tänne nyt ne kutsutaan. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Ne rakentaa ja kaivaa, kuljettaa ja auttaa, nostaa ja lastaa, järjestää ja siivoaa. Hommat hoitaa, ne kaikki sua auttaa. Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää. Aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan, hei kutsutaan nyt kovempaa. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Mitä tulee vastaan, kaikki kyllä hoidetaan. Nää autot sua auttaa.